Sitten olisi vahvistimien asennus seuraavaksi. Tässä tuommoiset sinne pistää kiinni. Ja muuta ei tajannut keritäkään tekemään, että ehkä nuo voisi saada virtoihin vielä laitettua tänään, mutta nuo vahvistimia, mutta sitten loppuukin aika jo kesken. Mutta eiköhän lähte noita vahvistimia tästä asentamaan seuraavaksi tuonne kattoon. Niin saan tätä eteenpäin. No niin, ja nyt olisi vahvistimet katossa ja olisi kytkettynä suurin piirtein. Täältä on toinen vahvisti vielä laittamatta osittain, mutta kyllähän tämä tästä on edistynyt ihan mukavasti. Siellä on nuo penkit vielä paikallaan, mutta ne pitää ottaa pois ennen kuin tän saa valmiiksi. Mutta juu, jatketaan tästä nyt viikon päästä. Kyllä tämä tästä pikkuhiljaa kasautuu. Morjens!